Kuinka paljon ihminen on aiheuttanut viime vuosisadan aikana havaitusta ilmaston lämpenemisestä? Tämä on kysymys, mihin saa ehkä hieman eri vastauksen riippuen keneltä kysyy. Jos kysyy vaikka henkilöiltä, jotka tutkii paljon ilmastomalleja, niin vastaus voisi olla, että ihminen on mallien mukaan aiheuttanut 80-110% havaitusta lämpenemisestä. Ja tästä 10% on aika mielenkiintoinen lukema, koska sehän implikoisi sitä, että itse asiassa ihmisen tuuttaama hiilidioksidi ja vaikka metaanipäästöt, niin ne olisi aiheuttanut suuremman lämpenemisen, jos me ei samaan aikaan tuuteta sairasoloja ilmakehää, millä on taas jäähdyttävä vaikutus. Okei, tämä on, jos luotetaan malleihin, sitten henkilöt, jotka vaikka työskentelee havaintojen kanssa, ei välttämättä ole ihan niin vakuuttuneita mallin luotettavuudesta, ja voidaan korostaa sitä, että malleihin liittyy epävarmuuksia, mitä niihin liittyy, me saatetaan missata jotain prosesseja. Jos vaikka kysyy tämmöiseltä henkilöltä, kuinka paljon ihminen on aiheuttanut havaitusta ilmaston lämpenemisestä, niin ei välttämättä saa mitään suoraa prosenttilukua, vaan vastaus voisi olla jotakuinkin näin, että meillä on aika raskas todistusaineisto sen puolesta, että ihminen toiminnallaan on myötä vaikuttanut ilmaston lämpenemiseen ja merkittävissä määrin, mutta mitään tarkkaa prosenttilukua ei välttämättä pystytä antamaan. Ja sitten, jos vaikka sattuu olemaan henkilö, joka työskentelee näitä epävarmuuksia aiheuttavia aihealueiden kanssa, kuten vaikka auringon aktiivisuuden, niin siellä voi olla sitten vielä erilaisia mielipiteitä. Että rajuin väite, minkä mä kuulin, oli, että auringon aktiivisuus selittäisi 50-luvun jälkeen 30% havaitusta lämpenemisestä, mutta tämä ei ollut ihan väite, mikä oltaisi nielty ihan kakisematta, kun se poikkeaa aika paljon valtavirta käsityksestä siitä, että kuinka paljon auringon aktiivisuus todellisuudessa vaikuttaa. Mutta näissä kaikissa kolmessa kuitenkin se pääsanoma on, että ihmisen toiminnalla on merkittävä vaikutus. Ja nyt jos siirrytään politiikan puolelle, niin mun mielestä poliittisen päättäjänä hommahan on silleen, että tosi usein tilannekuvaan liittyy epävarmuutta, kuten tässäkin. Niin sitten täytyy vaan tehdä epävarman kuvan pohjalta ratkaisut. Sillä ei ole merkitystä, että mikä se tismallinen osuus on, vaan se suunta on se, millä on väliä. Ja tässä se on, että ihmisen toiminnalla on merkittävästi ilmastoa lämmittävä vaikutus, ja se johtuu näistä kasvihuonepäästöistä, kasvihuonekaasupäästöistä korjaan. Niin silloin niitä on viisasta vähentää. Okei, sitten se, kuka niitä vähentää, millä rahalla, kuinka paljon siihen kantsii käyttää rahaa, se on sitten ihan eri kysymys. Ja kuinka paha vaikutus vaikka sitten ilmaston lämpenemisellä on ihmiskunnalle. Siitäkin sitten saa paljon suuremman skaalan vielä vastauksia, kuin ihan siihen yksinkertaiseen kysymykseen, että kuinka paljon ihminen on aiheuttanut ilmaston lämpenemisestä. Niin sanotaan näin, että poliitikolle riittävä vastaus on, että ihminen on aiheuttanut riittävän suuren määrän havaitusta lämpenemisestä, että kasvihuonekaasupäästöjä kannattaa vähentää.